Hirvee. Hampaton läski on maistamassa peppumiehen seesy jallupena potato chipsiä. Ja juustosta jallupena sipsua pitäisi olla. Siellä auki. Ja tuoksu ei oikein anna minkäännäköistä osviittaa. Aika normaalin näköisiä. No, niin sitten maistamaan. Tämä pieni tuommoinen juustainen maku. Tulee pieni jallupena poltettuilla jälkikunnassa. Ei mitenkään semmosia supertulisia, mutta se on mukava pieni hehku. Ei ehkä ihan kaikkeen vauvasuimille ole tarkoitettu. Tai kuitenkin vähän tuota potkua on. Sipsien kanssa pitää olla varovainen, kun teräviä reunoja, ettei ien aukia. Ihan hyvän makuisia nämä on. Kyllä mä näitä suosittelen testaamaan, jos ei ole testannut. Arvonnaksi voisi antaa semmoisen 4/5. Okei, miellyttävä maku. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän maitoa. Noi, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.